Oikein hyvää päivää. Minun nimi on Mikko. Tänään ollaan täällä Noljakan pelastusasemalla. Meillä on täällä Lari ja Jorma. Minulla ei ihan tarkkaa tietoa, mitä me tänään tehdään, mutta voisitteko te vähän kertoa? No joo, katsotaan vähän, että miten pelastajaksi pääsee. Eli pääset suorittamaan semmoista pelastajan vuosittaista fyysisen toimintakyvyn testausta ja Jorma sitten kertoo vähän, mitä se pitää sisällään. Luonnollisesti aina kun jotain rupetetaan testiä tekemään, niin meillähän on tietyt turvallisuuskyselyt, mitkä täytetään. Ne lomakkeet tuossa täytät ensimmäiseksi. Siitä lähdetään liikkeelle, sitten tehdään pieniä mittauksia, sitten polkaset on polkupyöräergometritestiin ja sen jälkeen palataan tänne alakertaan. Ja tässä sitten pääset tekemään ton meidän yleisen simuloivan testiradan. Mutta lähdetään liikenteeseen, niin pistetään mies hikoilemaan. Hyvä. Eiköhän lähdetä. Seuraavaksi tehdään tuo polkupyöräergometritesti, se on submaksimaalinen testi. Submaksimaalinen testi on sitä, että lähdetään tavoittelemaan semmoista noin 85% maksimisykkeestä. Joo. Kyseessä on 20 minuuttia kestävä testi, missä on alku 4 minuutin porras, on niin kuin alkulämmittely, se valmistaa vähän jalkoja ja hengitystä siihen. Sitten tulee 3-4 minuutin työporrasta siihen väliin ja sitten on vielä se loppuverryttely, mikä sitten palauttaa vähän maitohappoja. Pelastusopistoon kun haetaan, niin silloinhan siellä testataan sitä fyysistä juttua vähän eri lailla kuin mitä täällä työelämässä. Eli siellä pelastajakurssille hakiessa niin Cooperin vähimmäismäärä on 2800 metriä pitää juosta. Sitten taas ne lihaskuntotestit, mitä siellä tehdään, niin ne on aika lailla samanlaisia, mitä täällä työelämässäkin tehdään. Joo. Ja sitten pelastusopistoon hakiessa myöskin testataan korkean paikan ja ahtaan paikan kammo, ja ne on poissulkevia. Mikä on semmoinen yleisin ehkä heikkous, mikä monilla sitten voi olla, tai mistä monesti voi pitää kiinni sitten? Karsivin tekijä nykyisin pelastusopisto on Cooperin testi. Joo. Noin 1/3 hakijoista tippuu Cooperin testissä pois. Tuntemusta on suusanallisesti minkälaiset tällä hetkellä? No semmoinen... No ei jaloissa tunnu vielä niin pahalta. Niin kuin hengitys tai niin kuin hengästyttää enemmän. Vielä semmoinen 30 sekkaa loppuverryttelyä ja siinä vaiheessa, kun verenpainemansetti rupeaa kiristyä, jos en huomaa sanoa, niin voit lopettaa polkemisen. Hyvä. Kiitoksia. Se eniten hiki tässä tulee. Tämä on ihan lämmin täällä. Ei tuossa nyt ihan viimeisillä oltu kuitenkaan. Että. Käyn tämän radan läpi. Me aloitetaan ensiksi kävelyllä. Kävelet 100 metriä. Sen jälkeen tuossa on 2 letkua. Letkussa on tuommoiset nauhat, niin otat ne kantoon. Voit kääntää kainalossa. Käyt taas kääntymässä vaikka tuolla takaseinässä. Tuut tähän. Seuraavaksi siirrytään tuohon portaiden alaosaan. Porraskävelyyn. Pääset hakkaamaan tuommoista mukavaa rengasta 3 metriä. Vähän vetelemään sitä rengasta noiden aitojen ali. Ja sitten on vielä letkun rullausta ja siinä koko ajan seurataan sun sykettä. Ja olisiko sulla kysymistä tästä? No ei, yritä muistaa kaikki. Onko testin tekijä valmis? Kyllä. Hyvä. Sitten mennään tuonne. Eli testi lähtee siitä, kun laitat maskin päähän ja sanot, että oot valmis. Sitten me katsoo sulta lähtösykkeet. Mitä veikkaat paljon on? 100. 127. Oho. En tiedä jännittää niin paljon. No se on ihan, saa jännittää. Laita vaan maski naamaan. Aukeako pullo? Hyvä. No. Pullo on auki, mistään ei vuoda. Noniin, aika alkaa nyt. Hyvin sujuu. Tuntuuko ihan hyvältä hengittää sen läpi? Joo. Noniin. Sitten riittää, kun kävelet vaan tuohon ja otat letkut kantoon ja omalla tyylillä. Joo, hyvä. Minuutti 20 on mennyt aikaa, että kiire ei oo.
Aika on 2, 2, 3. Tästä lähtee 5 kertaa ylös ja sit vielä puoleen väliin. Ja se on siinä. Mennyt. Hyvä. 6.43. Sitten tänne. Seuraavaksi lekan hakkaaminen. Tästä tänne. Ja pojalot. Kaksi minuuttia aikaa tässä, niin rauhakselta. Tää kovenee koko ajan. Ja se on siinä. Hyvä. Miltä tuntuu? Kuuma. Kuussa. 16. Seuraava homma lähtee. Hyvä. Voi nousta ylös. Sitten vaan koko paketti rengassiun taakse. Kannattaa mennä polvelle. Polvelta vetää, just noin. Sitten vaan sinne sinun taakse vetäiset sen. Hyvä. Ryömien takas. Me on itekin aina niin happoilla, että me ei tarvii joka kerta jonkun sanomaan, että mitä pitää tehdä. Kyllä. Hyvä. Ja sitten yli, ali, yli. Rauhallinen tempo, ei tarvi. Aikaa meillä on hyvin. Hyvä. Ja sitten tuonne loppu. Hyvä. Miltä tuo äskeinen suoritus tuntui? 19. Siitä lähdetään viimeiseen hommaan. Suoritus alkaa nyt. Käsillä niin pitkälle kuin pystyy ja sit tohon kainalon viereen ja homma jatkuu. Aika on 30 sekuntia, ei mikään hätä. Ja se on siinä. Laitteen voi ottaa pois nyt. Eli painat nappia. Vielä. Ja ota happi. Noin. Ja sitten sieltä ylös ja rauhallisesti pois. Hyvä. Hiki ja raskasta ja hapottaa. Siinä oikeastaan tiivistetty. Sitten olisi semmonen 5 minuutin tauko. Eli nyt saat keventää, ottaa kypärää, takkia, muuta pois 5 minuuttia ja sitten katsotaan loppusykkeet. Miten ne lähtee tippumaan. Otetaan viimeinen. Miltä nyt tuntuu? No nyt on varmaan tällä hetkellä ihan just tällä hetkellä hieman rasittava 13. 13. Ihan siis lihakset pallautuu kuitenkin suht hyvin nyt. Joo. Noniin, hyvä. Sitten tapahtuu seuraavaa. Lihaskuntatestit, siinä on 4 osuutta. Ensimmäisenä on penkkipunnerus, sen jälkeen istumaan nousu, käsikohonta eli suomeksi leuanveto ja jalkakyykky.
sitten loppupalautetta tästä setistä. Miepä en ollut kahtomassa muuta kuin tuon, mikä tehtiin hallissa ja tää lihaskuntotesti. Mikä fiilis siitä sulla itselle jäi? No ihan tuntuu, että ei siinä hirveästi varastoja jäänyt missään vaiheessa kyllä tässä. Että, no, oli aika niin raskas kuin ajattelinkin alun perin. Joo. Mutta ihan tuntuu, että meni ihan omalle tasolle hyvin. Meni hyvin. Joo, ja jos joku minulta kysyy ja minun mielipiteet ketään kiinnostaa, niin minunkin mielestä meni hyvin. Hyvä, kiitos. Hyvä setti. Hyvä. Onneksi olkoon. Kiitos, Olet suorittanut tämän. Noniin, testit on tehty, niin nyt on oikeus sitten käyttää liukuputkea, niin lähdetään vetää se. Oma tyyli se on kaikilla tässä. Siitä se lähtee. Tällainen ollaan onneksi pelastusasemalla. Niin joo. Melkein lokasin tuossa. Kuulosti vähän ikävältä. Kasvattaa luonnetta. No niin, Mikko, seuraavaksi lähdetään sitten testaamaan tuota korkeampakakammoa, eli pelastajan ammattiin kuuluu olennaisena osana, joutuu toimimaan myöskin korkeilla paikoilla, ja tässä on nostolava-auto, joka nousee sitten 60 metriin, ja nyt pääsitte vähän katsomaan maisemia sitten tuolta yläilmoista. Niin. No niin, tää on varmaan se jänni osuus tässä. No joo, mutta syke ei ehkä nouse niin korkealle kuin tuossa ainakaan toivottavasti ei. Asikasen Timo palomies tuossa sitten teitä siellä teistä pitää huoli. Turvallisissa käsissä. Kyllä. Hyvä. No vähän jännittää, tietysti aika korkealle tuo menee, että en ole missään korkealla ollut, mutta eiköhän se siitä. Ihan kiva, näkyy kotiin sieltä ja onneksi ei tuullut, ne ei jännittänyt niin paljon, mutta ei tämmöistä ihan joka päivä pääse kokemaan. Että ihan iso kiitos siitä. No niin, se alkaisi olla meillä täällä päiväpaketissa, niin miten se ammattilainen silmi, että olisiko minusta pelastajaksi sitten? No joo, tänään me tehtiin kattava pelastajapaketti. Meillä oli alkuun sitä fyysisen kunnon testausta, polkupyöräergometri. Se meni erinomaisen hyvin, siellähän ihan varmasti sulla olisi aineesta siinä. No sitten me lähdettiin testaamaan sitä lihaskuntohommaa, ja lihaskunnossakin just ne rajat meni sinne niin kuin pelastajakurssille pääsykokeiden verran. Sitten me pikkusen testattiin sitten pääkoppaa ja käytiin tuolla ylhäällä ja hengissä tulit alas. Joo, vielä ollaan. Ja näyttäisi siltä, että kyllä sellaista pelastaja-aineesta meillä olisi.